Abi. İşte se on tullut. Häkker kysymys merkki. Mappad! Oi, mä sain dessulla tapon. Mikä niille kakkonen? Ai vittu! Oh, nice! Mikä vittu tän tikkani sisällä on teo? Oi vittu! Täältä infon puut. Kai Antti saa sen mikkin sen kohta. Antti huudaa saksin kohta. Hyvä. Noin, kuolihan se. Mistä meidän pommi seikkailee, nytkö? Niin mä haluun. Eikö kyllä. Oho! It was just a joke! Mä olin ihan varma, että nytkö ampuu, mut niin mä... Ammuttaa tulee ammutuksi. Miss? En tiiä, heitti mulla toikon. Oi vittu! Oho! Mitä just tapahtuu? Mä hoittelen. Nice. You had to go fast. Nice. Really nice. Fuse. Now defusing the bomb. Nice. We got this in wall hack. Motherfuckers. Wall hack. That's better enough. Smoke city. Oh, they get him. Oh! Oh, I got him. Get him. Oh, what am I doing? Throwing I'm a god. You're just killing people. Doing banana. Two guys passing me. I believe in you. No. No hei, mulla on 9 tonni, niin mä voin ostaa sulle avi, jos haluu. En mä haluu. Mä oltin vaan haluu kattoo sitä avi. Voi kattoo, että siinä se juoksentelee avi. Tää on toi sääntöinen. Mitä mä teen? Mä kuolin! Allahu Akbar! Niin kuole. Allahu Akbar! Vittu. Ilmestyy jostain käsiin. Ai, yks long. Oi vittu! On sehän tosissas. Ei oo sun vihollisia, mut Gnomi osuu sen kielestä. Kuka Sortille menee yksillä kaksilla kolme, niin... Antti, jota menet Lutzmasteri, hei. Sortille, joo. Tulee. Mikä tää on? Russilla yhtään mitään. Me russitaan mini nyt, ja sä tuut perässä. Sä et oo mun äiti, turpa kiinni. Sä ostat vittu pyssyn. Mä... Voi vittu! Laka. Call me like a Hellcat.